Airaksinen on todella rehellinen työnantaja, reilu. Toiminta tapahtuu nykyaikaisella kalustolla, koulutetuilla kuskeilla ja pääpaino on tosiaan sillä, että tavara saadaan ehjänä ajoissa menemään asiakkaalle perille. Meidän tarina lähtee sillä lailla, että vuonna 1990 perustimme yrityksen ja lähdin liikennöimään yhdellä autolla. Ja lamakausi alkoi heti ja laskut oli vaikea saada ihmiset maksamaan. Ja aloitteleva yritys, niin kassa kävi aika kuivana aina välillä. 2002 tuli meille toinen auto vasta. 2007 ostettiin semmoinen 3 auton kuljetusliike. Meillä siinä vaiheessa oli 7 autoa ja nyt on tasaisesti joka vuosi muutama tullut lisää, että nyt on vähän yli 20. Yrityksemme työllistää tällä hetkellä 17 varastomiestä, 37 kuljettajaa ja 4 tavallaan toimistotyöntekijää. Olen Antin ja Kirsin tytär ja olen ollut töissä täällä 5 vuotta. Omien vanhempien kanssa töissä oleminen, niin ei se ole sen ihmeempää. Työ on työnä ja koti on kotiin. Puolison kanssa tietysti työskentely on haastavaa, koska molemmilla on omat näkökenttänsä omalta alueeltaan. Ja sanotaanko, joka hoitaa kassaa, niin se näkee asioita eri lailla joskus, kun tehdään investointia, mitä minä näen asioita. Joo, kyllä se on joskus haastavaa, mutta siihen on tottunut 25 vuoden aikana. Meidän yritys tarjoaa palveluja varastoinnissa, kuljettamisessa. Sitten meillä on kokonaisvaltaisia, esimerkiksi Vipiusmakerilla me teemme kokonaan koko logistisen puolen, eli lavat kun valmistuu, me otamme hyllyyn. Meille tulee tilaukset suoraan Edinen asiakkaalta, me keräämme, me teemme inventaariot heille, kuljetamme heille tavarat varastoon, tuotantoon, tuotantolistojen mukaan. Ja sitten kuljettaminen on meillä niin kuin koti- ja ulkomaanliikenne, myös konttiliikenne ulos Euroopasta. Vipiusmaker on meillä pitkä yhteistyökumppani, se on ollut 97 heinäkuusta lähtien ja sen toiminta on laajentunut koko ajan. Ja sen myötä tuli myös 2007 sitten tämä varastohotellitoiminta tähän rinnalle, jota myös hyödyntää he, niin kuin moni muukin asiakas siellä sitten sivussa. Eli varastohotelli toimii asiakkaan tarpeen mukaan. Hän toimittaa itse tavarat tänne ja heille tavallaan myydään varastopaikkoja vuorokausihintaan sen verran, mitä asiakas tarvitsee. Tarvittaessa tehdään inventaariot, lähetetään tavaraa eteenpäin tai toimitetaan yleensäkin mihin asiakas haluaa. Porukat on rehellisiä ja reiluja ja pystytään niin kuin vetämään se rehellisellä periaatteella ja halutaan pitkiä asiakassuhteita, koska silloin sitä hyötyy kaikki.